Noin, ja päästiin liikennevalosta jatkamaan kohti Laajanvuorta ja oltiin reilu minuutti pysähdyksessä ja odotettiin liikennevalojen vaihtumista ja nyt sitten tosiaan kohti seuraavaa kiipeämistä kohti Laajanvuoren huippua. Ollaan muuten lapsuuden maisemissa, eli allekirjoittanuthan on lähtöjään Kortepohjasta, niin ollaan täällä Laajanvuoren tiellä ajelemassa kohti Laajanvuoren hiihtokeskusta ja niin Kortepohjan keskusta jää tuossa ajosuunnassa tai kulkusuunnassa oikealle puolelle. Kortepohjan toimintakeskus ja jatketaan tuonne kohti pohjoista. Kierre ilmeisestikin. No niin. Jätään vaikka tonne isolle parkikselle. Sieltä löytyy tilaa. Oha, siellä on miten paljon. On täällä kyllä porukkaakin, katoppa. Oo. Eikä ihan vähän. Täällä on ihan kunnollakin porukkaa. Kato, ei me päästä tästä hissilinjaa. Eikö? Ne vetää pyörtä alas. Aa, niinpä on näköjään, joo. No sitten on mentävä tuolta kautta. Apla! Oi helvetti. Onhan täällä kyllä porukkaa. No, mennään takareittiä sitten, ei siinä mitään. Onks nää vielä kiekkopaikkoja? Kai nää on kiekkopaikkoja. Mä kun en oo käynyt täällä pitkään aikaa, niin mä en tiedä. Woblaa, sinne. Meni niin, että...